Jes, kiitos. Jos lyhyesti esitellään itsemme, niin Teemu Lehtonen ja Vilman liiketoimintaa tässä vetän reilun 3 vuotta. Ja Henkka. Joo, Karjalaisen Henri Gridin toimitusjohtaja. Ja jaettiin tämä sillä, että Teemu kertoo ensin ja mä kerron sitten lopuksi. Ja mä tältä dioja napsuttele eteenpäin, niin aloita vaan Teemu. Joo, kiitos. Joo, voit mun puolesta laittaa sen seuraavan dia heti, niin oli sen verran tiivis toi aikataulu. Niin joo, eli miksi Vilma tämmöistä täällä höpöttelemässä omalta puoleltaan, niin johtuu siitä, että ollaan pitkään mietitty tätä, että on puhuttu sitä, että kun puuttuu sitä ja puuttuu tätä ja on kaiken näköistä. Meille tulee tosi paljon toiveita, erilaisia, mitkä ei tavallaan niin kuin mitä me nähdään, että ei kuulu siihen meidän ydintekemiseen. Ei ole tarkoituskaan, että me ruvettaisiin yrittää niihin vastaamaan, vaan aina sitten ollaan mietitty, että no onhan tuolla tommonen toimija tai muu, ja haluttaisiin niin kuin löytää joku kokonaisuus, niin me ollaan sitten vähän reippaammin Gridin kanssa tässä jo pidempään tehty ja hahmoteltu tätä kolminaisuutta, että kun me nähdään se itse täällä niin, että meillä on tietyllä lailla tuo oppilashuolto ja siihen liittyvät ominaisuudet, sitten on opetuksen suunnittelu, mihin liittyy tietyt asiat, ja opetusohjelmat, jotka sitten tavallaan täydentää sen kokonaisuuden. Eli oppilashuolto, siellä on ne tyypillisesti ne vuosisuunnittelut ja muut, ja sitten on tämä opetuksen suunnittelu, mikä on siinä luokkatasolla tapahtuvaa tekemistä ja sitä, kun oikeasti opetetaan, ja siihen liittyy noin valtava määrä eri opetusohjelmia. Ja tähän me lähdettiin silloin miettimään aikaisemmin sitä, että mikä se meidän rooli tässä on, ja siitä syntyi tuo meidän Links-palvelu, mikä tässäkin mainitaan, mutta ei ehkä mennä niihin niin syvällisemmin. Mä käytän mieluummin aikani vähän eri osioon, mutta jos sä ehkä laitat seuraavan dian, niin siinä lyhyesti nostin nyt näitä, että näkee vähän sitä eroa. Ei todellakaan tarvitse mennä näihin yksityiskohtiin, mutta pikkasen sitä, että niin kuin hahmotetaan sitä, että mitä tarkoitetaan, kun puhutaan näillä eri rooleilla, että mikä on se oppilashallinto, mikä on se virallinen osa siinä prosessissa, mitkä on ne asiat, mitä tarvitaan säilyttää, mitkä tarvii jäädä jälki, mitä tarvii seurata, mitä tarvii sinne valtiolle toimittaa ja niin edespäin. Niin se on niin kuin sitä oppilashallintoa, mutta sitten opetuksen suunnittelu on tuo ihan oma kokonaisuutensa, ja tämän niin kuin yhdistäminen yhdeksi kokonaisuudeksi järkevästi, niin se on se, mitä me ollaan tässä tavoiteltu, ja siitä mä voisin oikeastaan enemmän puhua sitten tässä, jos sä laitat seuraavan dian siitä, niin otin tähän esimerkiksi tämän nyt, kun on tuore aihe tämä opetuksen tuen uudistus, niin tässä niin kuin ajatusta siitä, vähän yritin siihen kontekstiin tätä laittaa, eli nyt miksi me haluamme tätä kokonaisuutta saada syntymään, niin on se, että nyt jos meillä on tuossa alhaalla näkyy, on M-passi, kaikille tuttu, ja on Links-palvelu, osalle tuttu, eli se, että meillä on se yksi portti, mistä me voidaan näihin palveluihin tulla, on ne sitten opetusohjelmia tai mitä ikinä, tai meidän Vilmamme, kaikki löytyy sen yhden portin takaa. Mutta sehän ei riitä mihinkään, että meillä on se yksi portti, johon nyt tullaan ja sitten siellä on jotakin kuvakkeita, vaan se isompi ajatus siellä taustalla on, jos ajatellaan vaikka tätä oppimisen tukea nyt, niin meillä on niin kuin Vilmana tietty rooli siellä. Me halutaan ottaa vastuuta siitä vuosisuunnittelusta, miten se arki pyörii. Meillä on se seuranta, eli siellä on kaikennäköistä tuntimerkintää ja erilaisia asioita, mitä meillä syntyy sinne järjestelmään. Meillä on päätöksiä, meillä on suunnitelmia ja tietysti sitten niitä tiedonvientiä sinne valtion tietokantoihin ja muuta. Se on niin kuin sitä meidän peliä. No sitten jos otetaan gridi siihen rinnalle ja ajatellaan, että no mitäs siinä tulee tuen uudistuksessa, jos nyt mietitään, sitähän nyt ei kukaan tiedä vielä, mikä se lopullinen versio laista on, mutta se mitä siitä nyt jo tiedetään, niin kyllähän se painottuu siihen varhaisempaan puuttumiseen, siihen opetuksen aikaiseen suunnitteluun, niin tämä on niin kuin meille tärkeää, että me pystyttäisiin jatkossa katsoa sitä kokonaisuutta ja tavallaan niin kuin näyttää sitä, että kyllähän meillä on jo näitä työkaluja tähän tekemiseen. Eli nyt jos gridi otetaan, ajatellaan, että siellä se opetus suunnitellaan ja siellä sitä opetuksen aikaista eriyttämistä tullaan jatkossa tekemään enemmän ja enemmän, niin se korostaa nyt tätä tarinaa, mitä me ollaan jo aikaisemmin kerrottu jo useampaa kertaa eri yhteyksissä, mutta se korostaa nyt tätä, eli miksi meidän on tärkeää löytää se kokonaisuus, ne kumppanoitumiset, saada tämä kokonaisuus helpommaksi ja helpommaksi käyttäjille, loppukäyttäjille, asiakkaille, opettajille, kuka ikinä siellä on, niin kaikkien tarvii saada se kokonaisuus toimimaan
saada se putki toimimaan, ja se on se, mitä me pyritään nyt tällä kokonaisuudella tuomaan ja näyttämään, tekemään se niin kuin kaikille näkyväksi, että hei, tämä on jo mahdollista. Eli me pystytään tuolta Vilmasta ottaa niitä opetusryhmiä, ja mitä tahansa tietoja me tarvitaan sinne pohjalle, että sitten se on mahdollisimman helppoa siirtyä suoraan käyttämään sitä opetuksen suunnittelutyökalua, mikä tässä nyt on Gridi. Ja sitten Gridissä tehdään kaiken näköistä, siellä on sitä formatiivista arviointia, sitä suunnittelua, ja siellä on tulevaisuudesta, tai ehkä jo nykyään, Henkka kertoo niistä hetken päästä, niin on sitä, että voidaan eriyttää sitä opetusta, voidaan niin kuin jo tehdä erilaisia oppimisen polkuja suoraan OPSiin kiinnittäen näille oppijoille. Ja mikä siinä nyt on sitten tärkeää meidän nähden, niin on se, että nyt tulevaisuudessa me jo nyt pystytään tätä tiedonvientiä tehdä keskenämme, me voidaan viedä näitä ryhmiä, tuoda arviointia takaisin meille, mutta tämä vaan nyt, niin kuin tämä oppimisen tuki hienosti näyttää se, että se korostuu vaan entisestään se, että meidän täytyy pystyä liikuttaa sitä tietoa näiden avainelementtien välillä. Meidän pitää saada sitä tietoa, miten sitä lasta on eriytetty, mitä siellä on tapahtunut, miten se opinnot on mennyt siellä, mitä se formatiivinen arviointi näyttää. Meidän pitää sitä pystyä tuoda sinne päätöksenteon tuoksi automaattisesti. Näitä asioita meidän tarvii tulevaisuudessa kehittää, ja nyt kun nuo laite tuolla sitten asettuu, niin varmasti pystytään paremmin piirtämään se, minkälainen se koko tarina pitää olla. Mutta nyt me tätä jo tehdään pienemmässä muodossa näiden ryhmien ja arviointitietojen yhteydessä, mutta tämä vaan korostuu entisestään, että nämä pääelementit meidän täytyy saada pelaamaan tässä yhteen, ja ne on jo olemassa, ja niitä voidaan niin kuin entisestään vaan kasvattaa. Ja jos sä laitat vielä seuraavan dian siinä, niin tämä on nyt sitten niin kuin tuohon äskeiseen liittyen vielä niin kuin mennään vähän niin kuin vielä ylemmälle tasolle pikkasen, eli se iso ajatus, mikä tässä koko kokonaisuuden yhdistämisessä on se, että me pystytään ne oppilashallintoasiat, me pystytään ne järjestelmät, mitä siellä opetuksessa käytetään, oppimisohjelmat, yhdistää yhdeksi kokonaisuudeksi, ja ne periaatteessa ne löytyy sieltä. Se kokonaisuus on mahdollista piirtää, se voi vähän näyttää eriltä riippuen siitä, että mistä opetuksen järjestäjästä puhutaan, mutta periaatteessa ne voidaan jo tuoda yhteen palveluun, ne voidaan tuoda siihen niin kuin käyttäjille yhteen paikkaan näkyväksi, ja tätä kasvattamalla ja tätä opettelemalla enemmän, niin me koko ajan nähdään niitä tarpeita, mikä siinä aidosti on siinä tiedon siirtämisessä siellä taustalla, mistä on oikeasti arvoa siinä kokonaisuudessa, siinä koko prosessissa, mistä puhutaan, niin sitä ei tulla löytämään sillä, että me vaan istutaan ja katsotaan papereilta näitä asioita, vaan nyt me viedään sitä askel eteenpäin koko ajan, me katsotaan, mikä se palaute asiakkailta on, mikä palaute sieltä loppukäyttäjältä on, ja koko ajan tuodaan sitten lisää niitä pieniä askeleita tasaisesti niin, että saadaan sitä arkea helpommaksi ja saadaan se kokonaisuus helpommaksi siinä arjessa. Niin tämä on niin kuin se iso kuva, mitä me tässä yritetään nyt edistää ja piirretään eteenpäin. Ja tämä on jo toiminnassa olevia asioita, eli palvelut löytyy, näitä tiedonvientejä siellä on jo, ne on käytössä jo tietyillä asiakkailla, ja näitä kokemuksia nyt sitä kautta kerrytetään. Eli tämä on tavallaan, niin kuin jos nyt Vilman näkökulmasta tässä esityksessä puhun, niin me halutaan pystyä se yhdistävä siellä olla, koska me ollaan niin käytetty tuote, niin nähdään, että meillä on tosi tärkeää ottaa se askel eteenpäin ja toimia siinä niin kuin yhdistäjänä näissä asioissa ja mahdollistaa se helpompi arki sinne meidän näkökulmasta ja sitä kautta sitten tuoda sitä lisäarvoa myös näihin palveluihin, mitä siinä arjessa muuten käytetään ja saada tosiaan se koko oppimisen prosessi ehjäksi, eikä vaan katsoa yksittäisiä pisteitä siinä matkalla ja korjata niitä, vaan oikeasti hakea nyt sitä koko putken näyttämistä ja todentamista, että kyllähän tämä niin kuin toimii jo tänä päivänä tosi hyvin, jos se vaan rakennetaan se kokonaisuus. Oliko siellä vielä yksi kalvo ehkä mun osalta? Joo, eli tuossa nyt jotain niin jää siihen nauhallekin talteen, niin tämmöisiä hyötyjä, mitä tähän nostettiin vielä kalvolle pikkasen näkyviin, eli saadaan niitä yhdestä paikasta niitä palveluita jo tänä päivänä. Ja toi linksihän on täysin ilmaiseksi käytössä kaikille meidän asiakkaille, että sen kuvaan ottaa käyttöön. Ja kun se yhdistetään tähän kokonaisuuteen, mistä nyt tänään tässä puhutaan, eli Gridin palveluihin, niin se tuo sitten mukanaan sen, että me saadaan siitä
kokonaisuudesta parempi, me saadaan se opetuksen suunnittelu sinne mukaan, me saadaan se kokonaisuus toimimaan ja pyörimään siinä, eikä jäädä vaan niiden yksittäisten palveluiden sisään tietyllä lailla. Ja tätä kautta me sitten saadaan se arviointi yhteen paikkaan ja saadaan sitä aitoa hyötyä sille opettajalle esimerkiksi sinne, että hänen ei tarvitse pomppia, hän saa vietyä niitä tietoja sinne, mihin tarvii, ja niitä ei tarvitse montaa kertaa kirjata eri paikkaa. Mutta siinä lyhyesti minun osuuteni suurin piirtein 10 minuuttia, ja nyt niin Henkka, minun puolesta, ole hyvä. Joo, kiitos Teemulle. Ö, Meidän käyttäjät on toivonut sitä niin kauan, kun me ollaan oltu olemassa, eli semmoinen vajaa 10 vuotta, että ei tarvitsisi kahden eri järjestelmän välillä niin manuaalisesti siirtää tietoja. Ja ajatuksena sillä lailla, että niin kun käyttäjä ottaa käyttöön meidän palvelun tai jonkun muun palvelun, joka on niin yhdistetty tuohon Wilma-ekosysteemiin, niin ei tarvitsisi tehdä manuaalisesti mitään oppilaiden tiedonsiirtoa tai opetusryhmien siirtoa tai kirjautumisjuttuja. Ja mä olen tosi iloinen siitä, että kun Wilman kumppanina ollaan, niin pystytään rakentamaan tämmöinen rajapinta siihen, että silloin kun meidän käyttäjä ottaa Gridin käyttöön, niin hän ei tarvitse uusia tunnuksia, hänellä on opetusryhmät valmiina Gridissä, hänellä on oppilaat valmiina Gridissä, ja ne avaintiedot, niin kuin Teemu tuossa sanoi, niin siirtyy myös sitten Gridistä Wilmaan. Ja se helpottaa aidosti niin kuin opettajien arkea. Ja tuossa onkin yksi kuvankaappaus siitä, että jos haluaa toiminnan rakentaa sillä lailla, että niin kuin Wilman kautta lähtee liikkeelle, niin nimenomaan tämä Wilma Links, niin sieltä voi Gridin ikonin löytää opettaja, oppilas ja navigoida sitten samalla kirjautumisella niin sitten Gridiin. Ja Gridistä pääsee takaisin sitten Wilmaan. Eli sieltä vasemmasta palkista löytyy sitten Wilma Links-ikoni. No sitten tässä matkan varrella, kun on niin kuin opetussuunnitelmaan ja tullut tarkennuksia, ja erityisesti nyt tähän niin kuin arviointiosioon, mutta myös tuon tuen järjestämiseen on tulossa muutoksia, niin otan vähän niin kuin niistä kiinni. Eli nyt niin kuin Gridissä on mahdollista antaa kriteeriperusteisesti arvosana, ja tässäkin nyt, että kun ollaan samassa ekosysteemissä, niin kun opettaja valitsee, että minäpäs otan nyt ympäristöopin, kelle haluan antaa arvosana oiva oppilaalle, niin nämä tiedot tulee suoraan Wilmasta. Kokeiden ja mahdollisten testien arvosanat, jotka on laitettu Wilmaan, näkyy meillä. Mahdolliset tuntimerkinnät näkyy meillä. Eli oleellinen tieto, mitä tarvitaan siihen arvosana antamiseen niin kuin Wilman näkökulmasta, ne löytyy meiltä. No meiltä löytyy myös sitten e-perusteet palvelu Rajapinta, joka automaattisesti tuo paikallisen opetussuunnitelman opetuksen tavoitteet ja arvion eri arvosanoille arvosanakuvaukset, jotka on nimenomaan sen paikallisen opetussuunnitelman mukaiset. Ja kun opettaja antaa arvosanan, hän voi perustella sitä monella tavalla, mutta kun antaa arvosanan, niin hän näkee, että mitä se tietyn arvosanan mukainen osaaminen on opetussuunnitelman mukaan. Ja jos ei se sitä ole, huomaakin, että vaikka tavoitteen 4 kohdalla niin ollaankin parempi kuin 7-arvosana, niin opettaja voi tavoitekohtaisesti muuttaa arviointeja. Ja jos haluaa, niin voi käyttää painoarvoja, jolloin me automaattisesti ehdotetaan niiden painoarvojen mukainen arvosana, mikä sieltä tulee. Ja opettaja voi itse päättää toki sen, että ottaako meidän suosituksen vai sitten yliajaako sen. Ja viemällä Wilmaa sitten yhden napin painalluksella, niin koko opetusryhmän arvosanat sitten siirtyy oleellisilta osilta, eli niiltä osilta, mitä tarvitaan tässä tapauksessa arvosana ja mahdollinen kommentti sinne Wilman arviointikirjaan ja sitä kautta todistukseen ja muihin järjestelmiin, mihin se laitetaan. Eli jos haluaa keskittää sen, että annan arvosanan Gridissä, suunnittelen opetuksen Gridissä, niin se onnistuu ja oleellisilta osilta tiedot menee sitten Wilmaan.
No sitten opetuksen aikana näitä meidän työkaluja en käy seikkaperäisesti läpi, mutta niin kuin mainintana, että kun Gridi on käytössä esi- ja alkuopetuksessa, mutta myös kolmos-kutosluokilla ja sitten yläkoulussa, eli käytännössä esi- ja perusopetuksessa, niin näitä työkaluja voi hyvin monenlaisesti käyttää. Ja jokaisessa näissä toiminnoissa on sisäänkirjoitettu niin se, että pystyy tekemään eriyttämistä. Ja viittaan nyt siihen, mitä Teemu tuossa omassa esityksessään sanoi siitä tuen uudistuksesta. Eli käytännössä jokaisessa toiminnassa pystyy antamaan yksittäiselle oppilaalle tai tietylle aliryhmille siinä omassa opetusryhmässä niin omia tehtävänantoja. Ähm, Nämä kaikki liittyy siihen, että oppilas tietäisi toiminnan tavoitteen, osallistuisi siihen toiminnan tavoitteen toteutukseen ja nimenomaan niin kuin arvioinnin avulla meille. Ja sitä kautta, kun kuvataan oppilaille se, että mikä on toiminnan tavoite, oli se sitten niin kuin koko lukuvuosi, lukukausi, viikko tai päivätasolla tai oppituntitasolla, niin samalla oppilaalle maalautuu kuva siitä, että mitäs tässä nyt onkaan, niin kuin, mitä meidän pitää tehdä. Ja on se sitten niin, että oppilas tekee itse- ja vertaisarviointia. Yleensä se liittyy opetussuunnitelman taitotavoitteisiin, käyttäytymisen arvostuksiin, sen tyyppisiin juttuihin. Se voi olla niin, että se on oppimispäiväkirja, joka on vähän vapaampi, vaikka reflektoija, otetaan valokuvaa, video, ääniklippiä, saadaan oppimisprosessia talteen. Työskentelyorganisointi, hyvin paljon käytetty nimenomaan eriyttämiseen, että eri oppilaille on vähän erityyppiset viikkosuunnitelmat tai tuntisuunnitelmat, ja siihen voi osallistua niin opettajat yhteistyössä, vaikka yläkouluoppilaan kohdalla niin useat eri aineenopettajat. Siellä voi olla erilaisia TVT-taitopolkuja, tunne- ja vuorovaikutuspolkuja, siellä voi olla kirjallisuusdiplomeita ja niin edelleen. Tavoitteen asettamiseen arviointikeskustelussa, jos Vilmassa tehdään virallinen dokumentti, niin Ridissä se voidaan tehdä tämmöiseksi vuoren rinteeksi, jossa oppilas sitten kiikkuu vuoren rinnettä ylös. Harjoitustoiminnassa kokeenomaisia harjoituksia, minikokeita, testejä pystyy tekemään. Esi- ja alkuopetuksen arviointijunalla pystyy visualisoimaan kodille ja oppilaalle, että mitkä on osaamisen niin osatavoitteet eri taidoilla, vaikka kirjoittamisen taito, lukemisen taito, matikan eri osa-alueet. Ja näistä saa sitten ihan printtejä ulos todistuksen liitteeksi. No, kaikki se osaaminen, mitä Gridissä on, niin kertyy sitten niin oppimisen portfolioon. Jokaisella oppilaalla on henkilökohtainen oma portfolio. Ja jos siellä on eriyttämistä tehty tietyissä oppiaineissa, niin myös se näkyy siinä. Ja silloin, kun on se hetki, jolloin tarkastellaan sen oppilaan kokonaisuutta, niin oleellisilta osilta se löytyy Gridistä, ja sitä pystyy sitten sen avulla pystyy tekemään erilaisia johtopäätöksiä sitten. Oli se sitten arvosana lukuvuoden päätteeksi tai sitten erilaisia tuen päätöksiä. Ö, Kunnat pystyy Gridin tuomaan omia sisältöjä. Tässä on esimerkkejä siitä, että minkä tyyppisiä juttuja on kunnat halunnut, että omaa toimintaansa tukemaan. Meillä on paljon valmiita nimenomaan OPSin tavoitteisiin liittyviä arviointijuttuja. Niin kuin sanoin, e-perustepalvelu esimerkiksi rajapinta, josta tulee sellaisenaan se kaupungin opetussuunnitelma oleellisilta osilta arviointiin liittyen. Mutta sitten jos halutaan niin määrämittaisesti tehdä erilaisia juttuja Gridissä, niin jotkut kaupungit on halunnut tehdä PowerPay-rajapinnat, josta saadaan sitten tietoa siitä, että miten eri alueilla, miten eri kouluissa, miten eri vuosiluokilla, miten halutaan rajata sitä porukkaa tiettyyn. Se pieni yksikkö on niin kuin luokka, mistä sitä dataa voidaan saada. Koulukohtaisia raportteja saada, ja toki oppilas näkee oman datansa ja huoltaja näkee huollettavansa datan ja opettaja näkee omien opetusryhmien data. Mutta ehkä se ajatus nyt siinä, että, että kaikki mitä tarvitaan ekosysteemissä on jo olemassa, eli rajapintojen avulla pystytään saamaan oleellisilta osilta tiedot oikeisiin paikkoihin. Ja viimeisenä nostan nyt esille esimerkiksi sen, että Gridia käytetään Editan
alakoulun oppimateriaalissa digialustana. Eli, eli meillä on, niin kuin, jos on Editan oppikirja käytössä, niin meidän kautta pystyy siirtymään sitten oleellisilta osilta dataa myös sitten näitä samoja väyliä pitkin, mitä tässä kuvattiin.